Uusi päivä ja uudet kujeet. Tänään ollaan matkalla tonne Alicanten maakuntaan katsomaan flamingoja, jos niitä sieltä paikalliselta Suolajärveltä vaikka löytyisi. Sitä ennen teemme pienen pysähdyksen Mulan kylällä. Ja siellä taas löytyy tällainen suomalaisten pitämä kotieläinpiha Finca Flores, jossa yrittäjäpari Kim ja Niina Blomster pitävät vuohia, kanoja ja siellä on koiria ja vaikka mitä. Tää Niina Blomster on äärimmäisen taitava mosaiikkitaiteilija, joten kaikki talot siellä on koristettu erilaisilla mosaiikkieläimillä ja muilla hahmoilla. Mennään katsomaan, miltä näyttää Finca Floresessa, joka itse asiassa sijaitsee tämän suoran päässä. Tässä meillä on myynnissä vähän artesaanitaidetta, mosaiikkitauluja, mi pueblo-tauluja. Sitten on mantelista tehtyjä korvakoruja, pannun alusia, viinipullon korkeista ja sitten meidän eläimistä kuvia ja häntä jouhi avaimen periä. Meidän omia manteleita. Ja meidän osuuskunnan oliiviöljyä. Tässä mosaiikkitaulussa on meidän aasit. Niillä on Baldo lahjoittanut vähän häntä jouhiaan. Ja tietysti onnellisten kanojen munia. Sellaisia sydämellisiä ihmisiä asuu Finca Floresessa Mulan kylän liepeillä. Seuraava pitstoppipysäkkimme on sitten Santa Pola Torreviahan lähellä ja siellä Suolajärvet ja vaaleanpunaiset flamingot. Kuvaillaan tässä matkan varrella maisemia. Saavuimme juuri tämmöiseen luonnonpuistoon Park Natural El Fondo -nimiseen paikkaan noin 30 kilometriä Torreviahasta lounaaseen. Kyseessä on linnunsuojelualue, jossa aiomme tavata flamingoja. Alueella on suola- ja makeaveden altaita, joten paljon erilaista vesielämää pitäisi täältä löytyä. Lähdetäänpä retkelle.
Tuppas lähemmäksi. Päivän reitti. Menemme tänään täältä El Rinconin pysähdysalueelta. Olemme jo kiertäneet tällaisen pienen lenkin tässä lammella ja nyt suuntaamme tänne kiikaripaikoille ja kierrämme täältä vielä. Mutta katsotaan mitä löydetään ja sen mukaan sitten edetään ja eletään. Täällä on vähän tällainen erikoisempi biotooppi. Tämä on vanhaa merenpohjaa ja varmaan täällä saattaa vesi nousta välillä tänne, siltä tämä vaikuttaa. Tulee mieleen tuolla Belgiassa tämmöinen suojelutoimija kuin Natuurpunt, eli Nature Point tarkoittaa luontopistettä. Niin he yrittävät päästä tämän tyyppiseen biotooppiin siellä metsien sijaan. Eli siellä kaadetaan itse asiassa metsiä ja yritetään päästä tämmöiseen vähän niin kuin enemmän kanervikkomaiseen olotilaan. Onhan tämä mukavaa katsella, kun pääskyset täällä lentelevät ja kevät etenee. Paljon on lintuja, varsinkin noissa altaissa, joita tuossa vieressäkin on. Näytäisipä olla tonne päin. Siellä on taas tämmönen allas ja itse asiassa katselupaikka, mihin voitaisiin mennä kuvaamaan läheltä. Ehkä saataisiin pari flamingoa kuviin. Ennen kuin me lähdetään tuonne suihkuun, niin kerropas vähän itsestäsi. Hi, my name is Simon. I'm an Englishman living in Spain. Parque Natural del Fondo, is this your favorite place to do birding over here? In this area, it's probably my favourite place. Yeah, there's other places too, of course, because it's a big country. A great place to watch birds is in Monday to Friday when the trawlers coming off the ocean. The birds follow the fishermen. So there are also rare ones following. Some rare ones, but the birds, pelagic birds that live at sea, come close into the ocean, into the port there. That's pretty cool. Yeah. No niin, kiitos. Katsotaan mihin seuraavaksi päädytään.